Superuijat Sadam Eminem. Mä oon Koistisen läpi, valokuvaaja. Ja tervetuloa minun YouTube-kanavalle. Jos joku nyt sattuu vahingossa lukemaan tuolta, että mitä tämä kanava käsittelee, niin tämä kanava käsittelee valokuvausta. Niin teknisesti kuin moraalisesti. Ja haluan vielä mainita asiasta sen verran, että kyse ei ole täysin 100% faktoista, vaan yhden ihmisen täysin omista ajatuksista, tunteista ja sen semmoista. Mutta se, että me päästään sinuksi toistemme kanssa, niin me pitää kertoa ehkä itsestäni jotain pieniä faktoja. Minä synnyin Rautjärvellä vuonna 1982. Pieni kylä Pahanen. Ehkä 2000 ihmistä. Saattoi olla silloin jopa enemmänkin, en tiedä. Tällä hetkellä varmaan 2000. Mä koko elämäni harrastanut taidetta. Ainakin musiikki. Ketään nyt varsinaisesti ei hirveästi kiinnosta, mutta me kuvaa Canon 5D Mark 4, enkä tule vaihtamaan sitä pois vasta, kun on aivan pakko. I love it. Ja valokuvaajana mä oon toiminut noin 10 vuotta. Kevyt yrittäjänä. Meillä on koira, sen nimi on Hugo. Mutta miksi minä halusin käydä tekemään YouTube-kanavaa? En tiedä. Varmaan yksi syy on markkinointi, kylläkin. Toinen syy ehkä on se, että kukapa meistä ei halua olla näkyvä. Kolmas syy, mikä voisi olla, on se, että me ehkä haluan tuoda omia näkemyksiäni tästä alasta ja tästä taiteen muodosta ihmisille esille. Mutta en tiedä perhana. Eikä tää riitä ensimmäiseksi videoksi. Mitä luulette? Jotain tiedätte minusta. Jotain tiedätte mitä me teen. Jotain tiedätte mitä me tuu tekemään. Palataan seuraavan videon merkeissä ja muistakaa tykkäillä ja laittaa someista ja perjantai joka paikasta mitä mahdollista. Pistetään linkkejä joka paikkaan mitä mahdollista.